vähän hiljaisemmilla nopeuksilla ja mikä on laitettu viimeiseen ryhmään. Ja Ahosen Janne suosii se, että jos olisi pikkasen paremmat kyydit tuossa viimeistä edellisessä ryhmässä, niin Janne taas pystyy hyppäämään todella pitkälle. Hänellä on erittäin hyvä lentotaito ja hän tulee matalalta ja hän pystyy seisomaan ja tekemään telemarkit pitkiinkin hyppyyn. Kilpailun aloittaa Kanadan joukkue. Jason Myslitski on heidän ensimmäinen hyppääjänsä. Oli 39. Pienemmän kilpailussa hyppäsi koekierroksella 75 metriä. Ja sinne 70 metrin vaiheelle Myslitski jälleen putoaa. Tässä mäessä hän K-piste on 120 metrissä ja eilen Goldberger ponkaisi mäkiennätykseksi peräti 136 metriä. 76 metriä Jason Myslitski ja siinä hänen pisteensä.